Musiikillisen statuskuon haastamisesta tulee heimojen, alakulttuurien ja yksittäisten artistien missio. Yhtä yhteistä sotahuutoa ei enää ole. Punk-mullistus on lähtöpiste moniin eri suuntiin kulkeville poluille. Jotkut bändit lähtevät kohti teatraalisempaa ja synteettisempää taiderokin estetiikkaa. Toisaalla punkkareiden seuraava sukupolvi määrittelee punkrokin uudestaan, repäisee sen irti valtavirrasta ja palauttaa maan alle. Syntyy pienemmän piirin vimmainen musiikkityyli ja alakulttuuri, hardcore. Kytätä tatseja! Siinä tuli ikään kuin etujoukkoa heimolaisfiilis. Se ei ollutkaan enää semmoista, jota pystyi soittamaan keskellä päivää vaikka radiossa turvallisesti. Se oli paljon vaarallisempaa. Plus tietysti vielä se, että se oli musiikillisesti niin paljon vielä se sahaus ja nopeus viety seuraavaan potenssiin. HC-tyypit, jotka oli nuorempia, vihasempia, niin pitää tietysti ollakin, niin nehän piti taas meitä old school punkkeja niin kuin itsensä myyneen. Ja kun meillä saattoi jopa olla semmoisia lehtiä, missä on värikannet ja se oli ihan liikaa. Oikeastaan hirveän hauska soittaa minuutin ralleja, hirveän lujia, huutakko hullu. Oikein mielenkiintoista, oikein himoittaa. Mä olin just muuttanut Oulun yliopiston lukemaan kieliä. Ja sitten jollakin esittely- ja tutustumisluennolla niin sattui joku paikallinen mainitsemaan, että nyt opiskelijoilla onkin vapaat mahdollisuudet käyttää ylipäänsä ravintolan tiloja hyväksi, järjestää siellä mitä hyvänsä. No sillähän mulla välähti heti silmistä, no nyt lähtee. Siellä olikin sitten 6 totaalisen räkäpunk-orkesterin myötä niin maailmanlopun meininki, että siitä tuli Oulun ylioppilaslehden seuraavan numeron pääsivun skandaali. Että semmoista meininkiä ei ollut niillä leveysasteilla nähty. No se on tästä ehkä vähän sitä yhdestä äärimmäistä pelkistettyä, yksinkertaista. Musta täällä olisi musiikissa kaikista muista, tietenkin riippuen kaikista musiikkia harrastaa, mutta se on tietynlainen ydin, mikä sinne säilyy, semmoinen juuri, mistä se niin kuin lähtee. Musta se niin kuin tuossa tätä raakaa musiikkia soittaa tylysti, niin se voi hyvin yksinkertaisesti, se olisi minäkin niin kuin siinä. Tavallaan kun sillä tornen perään, kun on kasvanut kaiken maailman niin sanottuja juntteja niin helvetisti, niin sehän se tietenkin siinä oli se suuri ydin. No, mikä väkivaltainen tyyppi on, mutta periaatteessa voinut musiikilla tappaa kaikki suurin osa tornen perskaupungista. Kaupungin herroista lähti. Se muista aina viikonloppuna yhtä katua laidasta laajataan, siellä aina oli poliisit heti, että jaha, putka. No jaa, miksi? Siksipä se mielenkiintoista. Otapas mä mietin monta bändiä, kun Tähärvellä oli. Sillä oli yksi toinen bändi. Sitten oli meidän bändi, joka soitti sitä punk-rockia. Ehkä on kannustavampikin ympäristö tullut vastaan tässä elämän varsiteillä kuin mikä oli se... Se silloin, kun me aloitettiin, että siellä, joo, siis sehän oli ihan niin kuin, se oli hurjaa puuhaa, kun kylän kovikset oli sitä mieltä, että noitahan pitää lyödä turpiin.
Sitten vaan varttuneempi väki oli sitä mieltä, että no ihan vitu ihmeellisiä nuo jätkät. Mutta kuitenkin meistä tuli niinku sisukkaita. Sillä on kuitenkin aika ankea kaupunki. Se on jotenkin aika... Tulee mieleen, että sulla on aina jotenkin pilvinen päivä. Semmoista on vahva uskonnollinen herätysliike lestadilaisuus. On se ehkä jonkun verran vaikuttanut siihen. Tai siihen, ehkä siihen yleisen ilmapiirin keskustelaisuus. Näiden yhdistelmä. Ja sitten semmonen tiettyä tiukkapipoisuutta tuolta. Terveet kädet. 22 pistepirkko ja radiopuhelimet näyttävät pohjoisella tinkimättömyydellä suuntaa suomalaiselle vaihtoehtorokille. Näille yhtyeille punk ei merkinnyt tiukkaan määriteltyä tyylikehikkoa, vaan vapautta luoda musiikkia omilla ehdoilla ja itse luoduilla säännöillä. Hardcoren pioneeri Läjä Äijälä rönsyilee pelottomasti kokeellisen melutaiteen, omituisen taiderokin ja elektronisen musiikin puolelle. Ensimmäisistä levyjulkaisuista asti hommat hoidetaan itse. No sekin oikeastaan, sehän tuli tämä Ypöviis, mikä teki se Maripokoa. Sitten mä siitä mietin vaan, että miksi itsekin olen tuossa ulkomailla. Sen verran vähän otin selvää, kun sitä pystyy tekemään, että se ei nyt niin vaikeaa ollutkaan. Kun mä luulin, että se on hirveä levyviromia kaikkien kautta, niin nauha vaan ja sitä kaudessa maksaa. Niin se kyllä kummallinen helppoa. Oho, oma levy. Mielenkiintoista. Yllättävän helppoa. Se oli, sekin oikeastaan se oli se tekemisen himo ja saada ääntä kuuluville ja muuta. Senkin muistan, kun se levy aikana eka levy tuli, niin ei se päätse Suomessa mennyt mitään, mutta muistan, että yhtäkkiä ulkomaan tuli hirveästi postia ja sieltä sinne päin niin koko ajan levisi. Sitten taas sieltä päin tuli vaihtoehtona lehtiä ja kirjaa, tuli se hirveä se koko maailmaa semmoinen. Jostakin päin jotakin aina, niin tuli vähän sillä kummallista, että onpas tämä näin kansainvälistä. Ei se olekaan vaan tästä pikkukaupungin nyhjäämistä, niin siitä innostui vielä enemmän sitten. Sinihän on sanonut, että suomen kieli kuulostaa hyvin siltä raakalta. Mä olin kirvesmies isäni kanssa jo toteuttanut tätä ennen kuin mä tiesin, mitä semmoinen niin DIY edes tarkoittaa, koska mä olin sitä mieltä, että mulla pitää olla kitara. Sitten vaijakin oli, että no kai, että sitten pitää pojalla olla kitarassa koko ajan sitä mankuu tuossa. Ja sitten hän näppäränä kirvesmiehenä teki minulle sellaisen. Käyty jostain Anttilasta huono, helvetin huono venäläinen kitara, josta otettiin kaula irti. Sitten sahattiin maneerilevystä semmoinen runko ja käytiin paikallista radioliikkeestä ostamassa mikrofoni. Sitten talossa oli tietysti tämäkin ihan perusjuttu, putkiradio, mikä toimii erinomaisena kitaravahvistimena, jolloin meidän talossa loppuu radion kuuntelu ja sieltä alkoi kuulua jotain ihan muuta ääntä. Siis 22 pistepirkon tapauksessa mä voisin sanoa, että mä niinku jopa pelkäsin niitä. Ne oli mun mielestä äärimmäisen pelottavia jätkiä, koska en mä voinut, se oli mulle niinku sellaista, että miten tällaisia tyyppejä voi olla olemassa, miten ne voi tehdä, ne on niinku myyttisiä, niinku yksisarvisen kaltaisia niinku rock'n'roll-olentoja.
raivokasta ryskettä, niin paljon kuin vahvistumista lähtee. Ja opeteltiin oikeastaan sen, niin miten rockia, meidän mielestä, miten rockmusiikkia soitetaan. Ja sitten se jalostui tässä.